menee tänään sen presentaation kanssa vielä. Menee tänäänkin yli töissä. Sori, mä tiedän itse sen ja sä tiedät sen, että vuokra pitää maksaa eikä asiakkaat vielä. Et mä tuun himaan heti vaan kun mä pääsen. No niin, moro. No. Hei, mitä äijä? Mitä sä oli? Täällä on taas omaa surkeata elämää pakossa olla. Mä nyt jumalauta hiljaa. Tuli vähän rentoutua ottaa pari. Okei. No mitä sun muija sanoo tähän hommaan? Ei se sun asia. Niinpä niin. Hei, nyt sä otat sen sun kihlasormuksen pois ja tuut munkaan tiskiin. Mun näin. Pari salmaria ja yksi säkkikko. Mä niin näin ton. Tosta. Pistä pikki. Minkä? No ton katseen! Sä olisit niin antaa tolle rakkautta. No. Mä niin tiedän, et sä haluut. Jos nyt vaan tästä olla. Hei, älä nyt ota ittees. Himo on yksi ihmisluonnon perusominaisuuksia. Turha sun on sitä vastustella. Se on osa meitä kaikkia. Tesla, mitä sä teet? Mä en ajattele. Mä vaan teen. En mä tarkoittanut niinku sun pelimiesliikkeeltä, mä vaan meinasin, että tää kaikki tää... Älä sano. Kyllä mä tiedän. Liiankin hyvin. Anna mun antaa sulle neuvoa. Lakkaa vastustelemasta. Sun ihastuksesta tuli hakemaan lisää juomaa. Ja mikä parasta, se on yksin. Tää on sun chanssis. Se on nyt tai ei koskaan. Tossa on hyvä. Kiitos. Moro! Moi. Dani! Jenni, moi. Moi. Haluatko jotain juotavaa? Ei kiitos, mulla on ihan tarpeeksi. No niin, näkyy. Joo. Tota, Oot sä just eronnut? joo, vähän aikaa sitten. En nyt välttämättä halua puhua siitä tänään. Joo, mä ymmärrän kyllä, mut kyllä tällainen mies uuden löytää. No, itse. Saanko mä uudellaan, mitä teille kävi? Liian pitkä tarina tälle illalle. Mitä jos vaan mentäis teille ja jätettäis tää jengi tänne, täällä on vähän hiljasta? No jos nyt vaan jutellaan taas eikä kiirehditä mihinkään. Come on! Kyllä mä tiedän, että sä haluat mua ja... Hei, mä tulin tänne tanssimaan mun kaverin kanssa, jonka katsomaan tämmösten iljettävien sikojen iskuyrityksiä. Kuka helvetti sä oot mulle sanomaan? Sä oot vain yksi ämmä näitten kaikkien muittenkin joukossa. Mitä sä Sä tulet tänne tanssimaan nokka pystyssä. Sä et oo yhtään parempi kuin toi tai toi tai toi. Mitä sä kehtaatkin? Ihminen on olennoista ainoa, joka hyväksy itseään sellaisena kuin se on. Mut sä oot sika! Mä toivon, että sä olisit vähän voinut taistella itseäsi vastaan. Ämmä sä et oo parempi kuin yksikään muukaan. Sä oot ihan perseestä niinku kaikki. Hei! Siinä oli tekemisen meininkiä. Jatka samaan malliin, hei!
Paitsi vaan tulla pokilla saattaisi ehkä olla vähän asiaa sulle. Etkö saanut tommosen virkaintoisen gorilla alkaa pompottelemaan sua, ha? Miehistynnyt vähäsen! Toi on kotipäin. Sori. Hei, noin sitä pitää! Sä näytit silleen, miten homma toimii. Mä oon susta niin ylpeä! Ehkä mä vaan sit oon pettäjä sika. Ehkä mä vaan pystyn hyväksyä sitä mitä mä oon. Ja nyt loppu toi synkistely. Ensi kerralla me onnistutaan. Tesla. Ensi kertaa ei tuu.